69 vuotta sitten Kirkkonummella ja koko Suomessa oli kriisi. Iso kriisi. Suomi teki rauhan Neuvostoliiton kanssa syyskuussa 1944. Tuon rauhan ehtoihin kuului Porkkalan alueen luovuttaminen Neuvostoliiton sotilastukikohdaksi 50 vuodeksi. Suurin osa Kirkkonummea ja Siuntiota sekä koko Degeryn kunta muuttuivat osaksi itänaapuria. Järkyttävä uutinen tuli asukkaille täytenä yllätyksenä. He saivat 10 päivää aikaa kerätä tavaransa, omaisuutensa ja lähteä evakkoon. Syyskuun lopussa alkoi Porkkalan parenteesi, eli Porkkalan vuokra-aika. Mutta sanotaan ihan suoraan miehitysaika. Porkkala sijaitsi sotilaallisesti tärkeällä paikalla Suomenlahden suussa. Sen avulla Neuvostoliitto saattoi sulkea Suomenlahden ja estää hyökkääjää pääsemästä Leningradiin. Mutta tukikohdalla oli myös toinen, Suomen kannalta todella vaarallinen tehtävä. Tarvittaessa Puna-armeija saattaisi hyökätä Helsinkiin todella nopeasti. Sieltä pystyi ampumaan tykillä suoraan Senaatin torille. Kuten presidentti Mannerheim sanoi, Porkkala oli kuin pistooli Suomen ohimolla. Venäläiset rakensivat laivastotukikohdan sekä sijoittivat alueelle paljon maajoukkoja, tykistöä ja panssarivaunuja. Parhaimmillaan Porkkalassa oli lähes 50 000 neuvostokansalaista. Miehitys katkaisi myös Helsingin ja Turun välisen rautatien. Vuonna 1947 Neuvostoliitto suostui avaamaan liikenteen uudelleen. Mistään vapaasta liikkumisesta ei kuitenkaan ollut kyse. Kun Helsingin juna saapui Espoon Kauklahteen, vaunujen ikkunat peitettiin luukuilla, jotta matkustajat eivät nähneet naapurin puolelle. Myös veturi vaihdettiin venäläiseen. Näin syntyi Porkkalan tunneli, maailman pisin tunneli, josta muodostui koko Porkkalan parenteesin symboli. Kului 11 vuotta. Moni evakko luopui jo toivosta nähdä koskaan entistä kotiseutua. Mutta sitten syyskuussa 1955 levisi villihuhu. Suomi saa Porkkalan takaisin. Presidentti Paasikivi oli käynyt salaisia neuvotteluja Moskovassa ja noiden neuvottelujen päätteeksi Neuvostoliitto ilmoitti palauttavansa alueen takaisin. Suomalaiset riemuitsivat, evakot itkivät ilosta, eivätkä neuvostoliitot piikkilankojen takana voineet ymmärtää, mistä oli kysymys. Yllätyksen taustalla oli Neuvostoliiton uusi johtaja Nikita Hrustsov, joka halusi näyttää länsimaille hyvää tahtoa. Kun Porkkala palautettiin tammikuussa 1956, paksu lumi peitti maan. Puomit nostettiin, rajapyykit kaadettiin ja suomalaiset joukot marssivat juhlallisesti rajan yli. Aluksi aluetta pääsivät tutkimaan vain sotilaat ja media. Ihmisille kerrottiin, että Porkkalassa oli rakennettu paljon, 2 sairaalaa ja 2 kouluakin. Mutta kun asukkaat pääsivät taas käymään kodeissaan, paljastui aivan toisenlainen totuus. Poltettuja taloja, siivottomia asuntoja, häväistyjä hautausmaita. Ja kun keväällä lumet sulivat, kaikille kävi selväksi, miten perusteellista hävitys oli ollut. Neuvostoarmeijan jäljiltä löytyi 230 räjäytettyä bunkkeria, satoja korsuja, loputtomasti juoksuhautaa ja vartiotorneja. Paluumuuttajien pettymystä ihmeteltiin. Heidän käskettiin vaieta, etteivät venäläiset vain suuttuisi. Olisi pitänyt ajatella karjalaisia ja olla kiitollisesti hiljaa. Monen paluumuuttajan ilo muuttui ryssävihaksi ja inhoksi. Miehittäjän rakentamat rakennukset hävitettiin niin pian kuin mahdollista. Ei siis ihme, että nykyisin Kirkkonummelta on vaikea löytää jälkiä miehittäjästä. Vaikka Porkkalan parenteesi ei jättänytkään pysyviä jälkiä maastoon, sitäkin syvemmät jäljet se jätti ihmisten mieliin. Nykyisin miehitysaika on osa kirkkonummelaista identiteettiä. Sen tuntevat nekin, jotka ovat muuttaneet tänne kauan Porkkalan palautuksen jälkeen.